No niin, oikein hyvää iltaa, tai pitäisikö sanoa yötä, kun tieteiden yötä eletään täältä Göteborgista. Ja tervetuloa Tieteiden yön virtuaaliseen keskustelutilaisuuteen, jonka otsikkona on vähemmistötutkija, osallistuja vai sivustaseuraaja. Tieteiden yöhän on Helsingissä järjestettävä tiedetapahtuma, jonka järjestää Tieteellisten seurain valtuuskunta Koneen säätiön tuella. Tämä tilaisuus on Ruotsinsuomalaisten arkiston järjestämä. Ruotsinsuomalaisten arkisto on yhden kansallisen vähemmistön, eli ruotsinsuomalaisten historiaa dokumentoiva kulttuurilaitos Eskilstunassa. Minun nimeni on Maarit Jaakkola ja mä työskentelen Göteborgin yliopistossa, mutta olen myös Tampereen yliopiston dosentti ja vuoden tiedelehdeksi valitun kulttuurin tutkimuslehden päätoimittaja. Johdan tänään tätä keskustelua ja meillä on täällä mukana 3 kutsuttua keskustelijaa, oikeastaan kielen tutkijaa, voisi sanoa, se on heitä yhdistävä piirre, ja siinä mielessä koossa hyvin mielenkiintoinen joukko, että tilaisuuden kieli on suomi, mutta kaikki keskustelijat on oikeastaan Skandinaviasta, eli luvassa on näkökulmia ulkomailta tai ainakin naapurimaista, eli Ruotsista, Norjasta. Ja meillä on itse asiassa Tukholman suomalaisessa kirjakaupassa ihmisiä seuraamassa tätä tilaisuutta, joten oikein lämpimät terveiset täältä Ruotsin Göteborgista länsirannikolta myös teille. Ennen kuin mennään keskustelijoiden esittelyyn ja itse aiheeseen, niin muutama käytännön asia. Eli kysymyksiä varmasti saattaa nousta. Niitä voi esittää koko tämän tunnin keskustelun ajan tuolla Zoomin chatissa kirjallisesti tai sitten lopuksi suullisesti, ja silloin voi painaa sitä keltaista käsikuvaketta, joka löytyy sieltä hallintapaneelista, eli raise your hand. Mä kerron sitten, kun on sen aika. Lisäksi tämmöinen terveinen järjestäjältä, eli kaikissa Tieteiden yön tapahtumissa noudatetaan niin sanottuja turvallisemman tilan periaatteita, mikä tarkoittaa sitä, että kaikilla on oikeus osallistua tapahtumiin ilman, että kokee itsensä kohdistuvaa syrjintää. Ja tämä on tietysti näiden vähemmistöteemojen kohdalla erittäinkin ajankohtainen ja hyvä näkökulma. Tässä tulee myös esiin se, että vähemmistöjä on hyvin erilaisia, mutta tänään me keskitytään pääosin kielellisiin ja kulttuurisiin, ehkä etnisiinkin vähemmistöihin osittain. Turvallisemman tilan periaatteisiin kuuluu myös, että me puhutaan omista kokemuksistamme, emmekä yleistäen ja muiden puolesta ja omia eriäviä mielipiteitä saa ilmaista myöskin yleisökommenteissa, mutta rakentavasti ja rauhanomaisesti asiaan keskittyen. Sitten järjestäjiltä vielä sellainen toive, että toivomme kaikkien kynnelle kykevien jättävän myöskin palautetta tästä tilaisuudesta, ja vastanneiden kesken arvotaan 100 € lahjakortti tiedekirjaan Helsingissä, siis kirjakauppaan. Eli mä jätän tähän nyt vähäksi aikaa tämän kalvon esille. Tuossa on noin 2 QR-koodia, niin voitte sieltä vaikkapa avata sen palautelomakkeen jo nyt esille ja palata siihen sitten tilaisuuden jälkeen. Mutta nyt siis itse aiheeseen. Tämä vähemmistötutkija, joka meidän otsikossa esiintyy, on siinä mielessä vähän kaksimerkityksinen ilmaisu, että se voi tarkoittaa sekä tutkijaa, joka tutkii vähemmistöaiheita, tai sitten tutkijaa, joka itse kuuluu vähemmistöön, tai ehkä kumpaakin näistä. Ja yksi keskeisistä kysymyksistä vähemmistöihin kohdistuvassa tutkimuksessa onkin ollut, kuka oikeastaan saa tutkia legitiimisti vähemmistöjä ja millä ehdoin. Eli kenellä on oikeus määritellä vähemmistö ja sen rajat ja millä perusteella tämä kohdejoukon edustus valitaan. Kenellä on oikeus tulkita vähemmistöjä, kenen ääntä kuunnellaan.
eli minkälaista on oikeastaan vähemmistöymmärrys ja mitä kaikkea tutkijoilta edellytetään vähemmistöjen tarkastelemiseksi sellaisella tavalla, jonka myös vähemmistö itse hyväksyy. Eli voiko vähemmistö tunnistaa itsensä näistä tulkinnoista on keskeinen asia, mutta myös se, että avautuuko aihe enemmistöyhteiskunnalle. Vähemmistötutkija siis on monenlaisten erilaisten odotusten ja paineiden ristivedossa. Vähemmistöihin kuuluvien tai kohdistuvan tutkimuksen etiikka on viime aikoina noussut esiin Suomessa esimerkiksi saamelaiskäräjien julkaiseman tutkimusstrategian ja myöskin eettisten ohjeiden, saamelaistutkimusta koskevien eettisten ohjeiden takia. Ja yliopistomaailmassa erilainen teorian muodostus, kuten postkoloniaalinen teoria, dekolonisaatioteoriat ja kriittinen pedagogiikka, mutta myös kriittinen kulttuurin tutkimus on jo pitkään pyrkineet erilaisten valtarakenteiden hahmottamiseen, purkamiseen ja tätä on alettu yhä enemmän näkemään myös länsimaisten yhteiskuntien sisällä, mikä vaikuttaa vähemmistöjen asemointiin ja tulkintaan. Myös poliittisesti vähemmistöjen asemassa tapahtuu tällä hetkellä paljon. Esimerkiksi erilaisiin historiallisiin tai kansallisiin vähemmistöihin kohdistuva vähemmistöpolitiikka on kovasti liikkeessä. Esimerkiksi saamelaisiin kohdistuva totuuskomissiotyö Norjassa, Ruotsissa ja Suomessa on ollut esillä, ja myös muita historiallisia vähemmistöjä on alettu tarkastella siitä näkökulmasta, miten he on olleet alisteisessa asemassa valtion harjoittaman assimilaatiopolitiikan vuoksi. Tähän kaikkeen vähemmistötutkija joutuu ottamaan tavalla tai toisella kantaa, ja kysymys on siitä, että miten tutkija voi pitäytyä omassa roolissaan tutkijana, jonka kuitenkin oletetaan olevan jossain määrin neutraali. Siltikin väitän, että, ja tästä voidaan keskustella tämän tilaisuuden aikana, että vähemmistöjä koskevan tutkimuksen ja kehityksen voima on aktivismissa. Aktivismi on juuri se, jossa sitä vähemmistötietoisuutta kehitetään ja kasvatetaan, tulkitaan, luodaan niitä merkityksiä. Vähemmistön asema, sen kärsimykset ja tunnehistoria, mutta myös positiivinen voima ja kulttuurinen rikkaus näyttäytyy juuri aktivismissa kaikkein kirkkaimmin. Eli tavallaan aktivismi voi siten olla voima tutkimuksen takana, tai se voi olla tutkimuksen resurssi ja kohde, mutta tutkija ei kuitenkaan ehkä suoraan saisi olla aktivisti, vaan se rajanveto kaikkine roolituksineen ja sisältöineen olisi pidettävä selkeänä. Helposti kuitenkin sitten samaan aikaan media ja enemmistöyhteiskunta vaatii tutkijan asettumista vähemmistön äänitorveksi tai penää erilaisia poliittisia suosituksia, ja voi olla vaikeaa vetää tätä rajaa, joten miten navigoida perustutkimuksen, soveltavan tutkimuksen vaikuttavuuden, yhteiskunnallisen vuorovaikutuksen rajamaastossa siten, että me säilytetään tutkijoina tutkimuksen itsenäisyys ja koskemattomuus, ja silti pystytään vaalimaan myös sitä elävää kontaktia vähemmistöyhteisöihin ja myös enemmistöyhteiskuntaan. Kuten sanottu, me kuullaan tänään 3 versiota eri kielentutkijoilta, jotka on tehneet töitä eri vähemmistöjen parissa. Ja meidän valinta on ollut keskittyä tänään juuri kielellisiin vähemmistöihin, joita toki voi pitää myös kulttuurisina ja osittain etnisinäkin vähemmistöinä, mutta erotuksena esimerkiksi seksuaalisista tai uskonnollisista poliittisista vähemmistöistä tänään lähestymme aihetta kielivähemmistöjen kautta ja kielen tutkimuksen kontekstissa. Minkälainen suhde meidän keskustelijoilla on näihin omiin vähemmistöihinsä, eli niihin vähemmistöihin, joiden parissa he ovat työtään tehneet? Aloitetaan. Haluan nyt esitellä puhujamme ja kysyn jokaiselta heidän omasta tutkimusprofiilistaan, eli mitä vähemmistöjä he ovat tutkineet ja minkälaiset kysymykset on olleet heidän tutkimusagendallaan.
Lähdetään liikkeelle Annika Pasasesta. Mä laitan tässä vaiheessa nyt nämä QR-koodit jo pois, mutta palataan niihin vielä, jos haluatte päästä siihen palautelomakkeeseen sitten tilaisuuden lopussa. Annika Pasanen on saamelaisen sosiolingvistiikan professori saamelaisessa korkeakoulussa Saami Allaskuulassa Kautokeinossa Norjassa. Hän on tutkinut kielen uhanalaisuutta ja elvyttämistä ja osallistunut elvyttämistoimintaan myös käytännössä Saamenmaassa ja Venäjällä. Ole hyvä Annika, kerro meille omasta suhteestasi tähän omaan vähemmistöösi. Hyvä, kiitos. Oikein tosi kiva olla mukana tässä keskustelussa, joka on aiheesta, jota on tullut pyöriteltyä itse totta kai hyvin paljon ja joka on tietenkin tosi monella tavalla ajankohtainen, niin kuin Maarit tuossa jo alusti. Itse ruukaan esitellä itteni oikeastaan melkeinpä kaikissa tilanteissa, missä julkisesti puhun, niin ihan sieltä niin kuin taustasta lähtien. Se on tietenkin täällä saamelaisten parissa ensinnäkin ihan olennaista taustatietoa minusta, että minä en ole saamelainen, taikka position kautta sanottuna minä olen suomalainen ja suomenkielinen ihminen, joka olen päätynyt tänne Saamenmaalle nuorena jo ensimmäisen kerran ja väitöskirjan materiaalin kokoamisvaiheessa sitten toisen kerran ja lopullisesti, voisin melkein näin sanoa. Eli parikymmentä vuotta olen nyt asunut Inarissa pysyvästi ja tällä hetkellä olen täällä toimistollani Koutakeinossa tai Kautokeinossa Säämi Allaskuulassa, jossa olen 4 vuotta ollut töissä nyt. Ja mä oon taustaltani fenno-ugristi, olen opiskellut suomalais-ukralaista kielen tutkimusta Helsingin yliopistossa ja siellä oikeastaan alusta asti, ihan perusopintojen alkuvaiheesta asti ollut kiinnostunut nimenomaan kielisosiologiasta tai sosiolingvistiikasta ja nimenomaan kielten uhanalaisuuteen ja elvytykseen liittyvistä kysymyksistä. Niitä sitten olen lähtenyt tutkimaan käytännössä lähinnä Karjalassa, Karjalan ja niin kuin lähinnä Vienan karjalan kielen osalta ja sitten toisaalta Saamenmaalla ja erityisesti inarin saamen kieli sitten päätyi minun tutkimusaiheeksi, johtuen oikeastaan eniten siitä, että inarin saamen kielen elvytys alkoi hyvin vahvasti juuri sinä aikana, kun olin päätynyt Saamenmaalle ensimmäisen kerran. Eli olen niin kuin siitä onnellisessa asemassa, että olen ensinnäkin päässyt itse myöskin oppimaan saamen kieliä monikossa, puhun inarinsaamea ja pohjoissaamea, ja täällä Säämi Allaskuulassa ihan päivittäisenä pääkielenä on pohjoissaame nyt, ja Inarissa sitten inarinsaamea käytetään myös. Ja olen keskittynyt tutkimustyössä kielen elvytykseen pikkulasten parissa, lähinnä tällaisen kielipesämenetelmän kautta. Ja sitten väittelin inarinsaamen kielen revitalisaatiosta tälleen tämmöisenä kokonaisuutena, eli se on laaja prosessi ollut tietenkin, ja olen siinä eri puolia tutkinut. Ja sitten väitöksen jälkeistä tutkimusta olen sitten lähinnä tehnyt aikuisten kielen elvytyksen parissa, eli tutkinut niin sanottuja uusia puhujia, eli ihmisiä, jotka on aikuisiällä oppineet ja ottaneet käyttöön saamen kieliä. Ja myöskin sitten lastentarha- ja kouluoloihin olen täällä oikeastaan Säämi Allaskuulan töissäni päässyt pureutumaan. Eli tämmöinen aika laaja kaari vauvasta vaariin on niin kuin minun tutkimuksessa ollut fokuksessa ja voin sanoa, että tämä on ollut mielenkiintoista aikaa ja tulee olemaan varmasti sitä tästä eteenpäinkin, koska saamen kielten puhujat elää tällä hetkellä niin kuin hyvin mielenkiintoista vaihetta, että kielen vaihto vaikuttaa yhteisössä yhä, mutta sitten samaan aikaan on tosi monenlaisia kirjavia prosesseja käynnissä kielioikeuksien vahvistamiseksi ja kielten elpymiseksi. Että näiden asioiden parissa teen töitä ja teen töitä sekä tutkijana että nyt täällä opetus- ja ohjaustyössä ja myöskin sitten osallistun kyllä käytännön kielen elvytystyöhön monissa rooleissa.
Kiitos Annika. Palataan näihin kysymyksiin kohta. Mennään seuraavaksi toisen puhujamme esittäytymiseen, ja hän on Boglarka Strasser, joka on ruotsi toisena kielenä oppiaineen professori Taalaimaan korkeakoulussa Falunissa, eli sieltä mistä ne Taalaimaan hevoset tulevat. Hänen johtamallaan laitoksella opetetaan useita vieraita kieliä, ja Boglarka itse on kiinnostunut suomalais-ugrilaisista kielistä ja puhuu myös suomea toisena kielenä. Ja hän on erityisesti kiinnostunut myös kansallisista vähemmistökielistä Ruotsissa, monikielisyydestä, ja yksi ilmiöistä, joita hän on tutkinut, on kielittely, eli translanguaging, transspråkande. Voit kertoa siitä hieman lisää. Ole hyvä, Boglarka. Joo, kiitos Maarit. Sä ootkin jo vähän paljastanut, mitä mä ajattelin kertoa tässä, mutta lyhyesti kuitenkin vielä ajattelin, koska vähemmistöistä puhutaan, niin mä haluaisin vähän valottaa oma taustaani ja pyydän anteeksi, mulla ääni välillä menee, koska mulla on ollut flunssa tässä jo 3 viikon aikana ja vieläkin ääni on tällainen. Mutta olen siis Suomessa suomi toisena kielenä opettajaksi kouluttautunut ruotsi toisena kielen alan professori ja kieltenlaitoksen johtaja siis Taalaimaan korkeakoululla. Asun kylläkin Uppsalassa, eli minulla on myös tämmöinen uppsalalainen identiteetti nykyään. Mutta pääasiallisesti olen identiteetiltäni suomalaistunut unkarilainen, joka asuu Ruotsissa. Ja anoppini, mieheni ja lasteni kautta olen myös ruotsin suomalainen. Ja ruotsalaiset käyttävät minusta termejä ruotsia toisena kielenä puhuva tai monikielinen tai uusruotsalainen. Ja Suomessa asuessani olin vain mamu, eli maahanmuuttaja tai ulkomaalainen opiskelija. Tosin unkarilaisuuteni perusteella pidettiin minut silloin 90-luvun alussa veljeskansan edustajana, ehkä positiivisessa mielessä erilaisena verrattuna niin sanottuun tavallisiin maahanmuuttajiin. Ja olen myös tutkijana moninaisuutta edustava, sillä suomalaisuudesta kielitiedettä lukaneena olen suuntautunut sosiolingvistiikkaan ja monikielisyyteen ja ruotsi toisena kielenä alaan. Ja samalla täällä Ruotsissa koordinoin kansallisista ja muista vähemmistökielisistä kiinnostunutta tutkijaverkostoa. Ja tutkimuksessani monikielisyys- ja monikulttuurisuuskysymykset ovat aina jollain tavoin läsnä, vaikka liikkuisinkin yksilötasolla, perhe- tai ryhmätasolla tai yhteiskunnallisella tasolla. Ja olen kiinnostunut siis yksilön mahdollisuudesta saada oppia, kehittää ja käyttää kieliä, johon yhteiskunnan ja valtion kieli- ja koulutuspolitiikalla, yhteiskunnassa vallalla olevilla kielellisillä hierarkioilla ja kieliin kohdistuvilla asenteilla on suuri vaikutus. Ja pidän tärkeänä ja mielenkiintoisena tutkia, miten yksilön kielellisiä oikeuksia toteutetaan koulutuksessa ja laajemmassa yhteiskunnassa, ja miten lasten ja nuorten kielenkehitystä, tiedon ja identiteettikehitystä tuetaan. Kielivalintaan, revitalisaatioon ja kielellisiin identiteettiin liittyvät kysymykset ovat aina olleet lähellä sydäntäni, ja viime vuosina myös transkielelyyn tai kielittelyyn, siis translanguagingin liittyvien ideologioiden suhtautumista ja käytäntöjen ja siten yhdenvertaisuuden ja sosiaalisen oikeudenmukaisuuden tutkiminen on ollut minusta aina hyvin kiehtovaa. Ja tutkimukseni kohteena ovat olleet muun muassa Suomessa ja Ruotsissa asuvat ekan ja toisen polven unkarilaiset, yksi maahanmuuttajaryhmä sekä heidän jälkeläiset, joilla on hyvin erilaiset taustat näissä maissa, siis Suomessa ja Ruotsissa, ja erilaiset kokemukset kielen säilyttämisen edellytyksistä ja mahdollisuuksista. Toisena kohteena tutkimuksessani ovat olleet maahanmuuttajataustaiset monikieliset oppilaat, joilla on eritasoinen kielitaito ruotsin kielessä ja erilaiset mahdollisuudet kehittää ja käyttää omia kieliään ruotsalaisessa koulussa ja yhteiskunnassa. Ja kolmantena tutkimukseni kohteena ovat kansallisten vähemmistökielten puhujat ja etenkin ruotsin suomalaiset ja
tietyssä määrin myös saamenkieliset. Ja niin sanotun oman äidinkielen opetus ja kielellisesti tuettu opetus sekä oman äidinkielen tuki ovat tavalla tai toisella aina huomioni keskipisteenä tutkimuksessani. Ja mielenkiintoisinta minulla on aina ollut vertailla, minkälaiset kielelliset oikeudet eri vähemmistöillä on ruotsalaisessa koulutuksessa ja myöskin muissakin maissa. Esimerkiksi oppilailla, kenelle tahansa on mahdollisuus opiskella suomea äidinkielenä oppiainetta peruskoulussa ja lukiossa, ja sekä ensimmäisenä että toisena kielenä ja erillisten opintosuunnitelmien perusteiden mukaan, kun taas esimerkiksi unkarilaistaustaisilla, arabialaistaustaisilla tai espanjankielistaustaisilla ja muilla maahanmuuttajataustaisilla oppilailla on oikeus opiskella tätä niin sanottua omaa äidinkieltään koulussa vain erityisiä kriteerejä täytettyään. Esimerkiksi heidän pitää olla perustaito kielessä sekä vaatimuksena, että kieli on käytettävä kotona säännöllisesti. Ja Ruotsissa kansallisina vähemmistökielinä ovat siis saamen kielet, etelä-saami, uumajan saami, luulajan saami, piitimen saami ja pohjoissaami, romanitsi, jiddisch, meänkieli ja ruotsin suomi. Ja kaikilla näillä vähemmistöillä on erilaiset haasteet, mikä tulee kielen käyttämiseen ja kehittämiseen ruotsalaisessa yhteiskunnassa. Ja minusta kaikki nämä alueet ovat hyvin kiehtovia tutkimuksen kohteita ja näihin mä oon suuntautunut näiden vuosien aikana, kun on ollut tutkijana. Voisin ehkä nyt pysähtyä tähän, niin Jan-Ulla päässä myös mukaan. Köszönöm, Boglarka, ja mennään siis Jan-Uulaan seuraavaksi. Kiitoksia siis Boglarkalle. Ja Jan-Uula Östman on emeritusprofessori, jolla on myös Uppsala-yhteys, kuten Boglarkallakin, eli hän on asunut Uppsalassa vuodesta 2016 ainakin. Hän kuvailee itse olevansa kielitieteilijä, joka on ensisijaisesti kiinnostunut kielen funktioista, mutta hän on myös aktivistisesti taistellut viittomakielisten oikeuksista ja suomenruotsalaisen maalaisväestön oikeuksista ja tulevaisuudesta ja tehnyt myös työtä Amerikan alkuperäisväestön tueksi. Hänen taustansa on periaatteessa suomenruotsalaisuudessa ja nordistiikassa, mutta hän ei välttämättä koe suoranaisesti edustavansa suomenruotsalaisuutta. Kerropa meille lisää, ole hyvä Jan-Uula. Kiitos. Ja hei kaikki ja tervetuloa minunkin puolestani. Tosiaan sä sanoit just se, minkä piti sanoa. Siis asun nyt Ruotsissa, Uppsalassa, olen suomenruotsalainen, mutta aika aktiivinen eläkeläinen. Helsingin yliopistossa toimin siis englannin kielen professorina ensin ja sitten yleisen kielitieteen professorina ja sitten vuodesta 2002 pohjoismaisten kielten professorina. Ja sitä ennen mä väittelin tohtoriksi Berkeleyn yliopistossa Kaliforniassa, jossa, kuten Maarit just sanoi, niin siellä tutkin muun muassa joidenkin alkuperäiskansien kieliä Yhdysvalloissa, eritoten wallapain kieltä Arizonassa. En tehnyt varsinaista kenttätyötä siellä, voin palata siihen myöhemmin, mutta kuitenkin kävin vierailemassa Pitch Springsissä. Mutta opin kuitenkin Berkeleyssä, miten vähemmistökieliä tutkitaan, ja Berkeley on tämän alan mun mielestä huippuyliopisto ja on keskittynyt alkuperäiskansojen kielten arkivoimiseen ja tutkimiseen. Kun olin yleisen kielitieteen professorina, tutustuin muun muassa suomenruotsalaiseen viittomakieleen, kun Maarit sanoi, ja olen sen jälkeen tehnyt työtä sen edestä, että tämä vähemmistökieli saisi virallisen aseman Suomessa. Ja olen muun muassa ohjannut väitöskirjoja kielestä, ja suomenruotsalaisella viittomakielellähän on nyt virallinen asema Suomessa. Ja tällä hetkellä on kielen elvytystyötä meneillään ja huomaan, että Maria Andersson Koski on kuuntelemassa, koska hän tekee väitöskirjansa tästä.
Mutta vähemmistöt ja vähemmistökielet ovat siis aina kiinnostaneet minua. Ehkä siksikin, että oma kieleni onkin mielestäni vähemmistökieli. Tarkemmin sanottuna äidinkieleni on sulvan murre, sorvspråche, pohjoisgermaaninen varieteetti, arkikielellä ruotsin murre, jota puhutaan Sulvan kylässä Vaasan kaupungin eteläpuolella. Tuskin edes tajusin, ettei murteeni ollut oikeata kieltä, kun 10-vuotiaana kohtasin kunnolla standardiruotsia Vaasan ruotsinkielisessä lyseossa. Omassa kylässämmehän kaikki myös kansakoulun opettajat puhuivat murretta ja opin lukemaan samalla tavalla kuin opin matematiikkaa. En niinkään ajatellut, että ruotsin kirjakieli olisi ollut minun kieltäni. No joo, mutta viimeiset 30 vuotta olen ollut lähinnä murretutkija. Kirjoitin jopa väitöskirjani Sulvan murteesta aikana, siis Berkeleyn yliopistoon. Ja kuten Maarit sanoi, kielen funktio on aina ollut kiinnostukseni kohde. Harrastan siis niin sanottua kielellistä pragmatiikkaa. Alussa kun rupesin tutkimaan murteita, niin olin perinteinen murretutkija, järjestin opiskelijoiden kanssa kenttätyömatkoja ympäri Suomen ruotsalaisia paikkakuntia Pohjanmaalla, Uudellamaalla, Turunmaalla ja tein jopa kenttätyötä Älvdalenissa Ruotsissa. Ja murrepuhujana minun oli helppo ymmärtää suomenruotsalaisten kyläläisten elämää ja tapoja ja myös heidän eri kieliään, koska olin itse kokenut samoja tapoja, samanlaista elämää ja samantapaista kielenkäyttöä omassa kylässäni. En siis oikeastaan tarvinnut asemoitua millään erikoisella tavalla suhteessa näihin vähemmistöihin. Tunsin olevani osa heitä ja heidän elämäntapojaan. Mutta erityisesti viimeiset 20 vuotta tutkijatilanteeni on muuttunut. Ensin siitä, että rupesin olemaan mukana tutkimassa suomenruotsalaista viittomakieltä, mutta toiseksi siinä, että tutkimukseni kohteeksi on tullut yhä enemmän maahanmuuttajat ja varsinkin ne kielelliset ja muut haasteet, jotka maahanmuuttajat kohtaavat, kun asettuvat pieniin maalaiskyliin Suomessa ja Ruotsissa. Tätä tilannetta olen tutkinut erityisesti eri puolilla Pohjanmaata sekä Ruotsin Värmlannissa. Ja olemme tehneet useita kenttätyömatkoja näihin kyliin ja pikkukaupunkeihin. Värmlannissa olen myös erityisesti tutkinut suomalaisia maahanmuuttajia ja heidän suhteensa ruotsin kieleen ja ruotsalaisiin sekä suomen kieleen ja suomalaisiin. Jotkut haastateltavista tulivat Ruotsiin jo 50-luvulla, toiset vasta 1900-luvun lopussa. Eli siinä on suurin piirtein suhteistani vähemmistökieliin nyt aluksi. Kiitos. Tack Jan Uula, kiitos paljon. Tässä kuulimme nyt 3 hyvin erilaista ja siltikin aika samanlaista tarinaa siitä, miten tutkija luo yhteyksiä erilaisiin kielellisiin vähemmistöihin. Ja teille kaikille vaikuttaisi olevan yhteistä se, että tutkitte hyvin monenlaisia eri vähemmistöjä. Mä en tiedä, onko se yleistäkin, että kun yhdestä vähemmistöstä tulee kiinnostuneeksi, niin sitten sitä äkkää monia muitakin ja helposti sitten niin kuin se tutkimusintressi laajenee. Voitte kommentoida tätä. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että kun teillä kuitenkin on näitä monia eri vähemmistöjä, joita olette tutkineet, niin miten kuvaisitte kielenpuhujien vähemmistöasemaa? Mikä on se asia, mikä heitä yhdistää, vähemmistökielen puhujia? Mikä on vähemmistö? Mitä se tarkoittaa, että kielellä on vähemmistöasema ja miten se vaikuttaa näihin puhujiin? Jos vaikka haluaisiko ihan lyhyet vastaukset vaan, mulla on paljon kysymyksiä teille. Ja muistakaa muuten yleisö, jos teillä on kysymyksiä, joita haluatte varmistaa, että niihin vastataan, niin jättäkää kysymys kirjallisena tuonne chattiin. Mutta Annika, kommentoissa ensin sitä, mikä yhdistää erilaisia vähemmistöjä, vaikkapa eri saamenkielisiä vähemmistöjä. Joo, siis jos mietin itse näitä niin kuin vähemmistöjä, minkä parissa olen työskennellyt, niin mulla on tietenkin 2 hyvin erilaista tämmöistä yhteiskunnallista kontekstia. Eli olen enimmäkseen nyt viime aikoina täällä Saamenmaalla tietenkin ollut ja työskennellyt ja tarkastellut elämää, mutta mulla on takana myös aika paljon kokemusta Venäjän alkuperäiskansojen
kansojen ja suomalais-ukrainalaisten vähemmistökansojen kielitilanteesta. Eli olen Venäjällä myös siis työskennellyt ja asunutkin. Venäjällä olen enemmän ollut niin kuin ikään kuin käytännön kielen elvytystöissä mukana, en niinkään paljon tutkijana. Ja täällä Saamenmaalla sitten olen ollut sekä että monenlaisissa rooleissa. Ja tietenkin siis se yhteiskunnallinen konteksti luo jo semmoisen niin kuin lähtöasetelman, että jos puhutaan Venäjän ja Pohjoismaiden kielivähemmistöjen asemasta, niin puhutaan kyllä tietenkin kahdesta ihan täysin erilaisesta maailmasta, noin niin kuin poliittisesti ja kaikenlaisten resurssikysymysten ja sananvapauden ja minkä tahansa muun osalta. Mutta toisaalta sitten tietenkin siinä kielen elinvoimaan, kielen siirtämiseen, kielen tulevaisuuteen liittyvissä aihepiireissä, niin niissä nyt on tietenkin sitten samaa ihan varmasti ympäri maailman monissa hyvin erilaisissa kieliyhteisöissä. Ja tietenkin kielivähemmistön perusproblematiikan ydintä on minun mielestä se, että kielen siirtyminen sukupolvelta toiselle ei ole koskaan itsestäänselvyys. Ja se on se ydinongelma, jonka parissa sitten töitä tehdään. Mitä tulee saamelaisiin, niin tietenkin täytyy siis huomauttaa se, että saamelaiset on Pohjoismaissa määritelty alkuperäiskansaksi, eli saamelaiset eivät ole missään nimessä pelkästään kielivähemmistö, vaan noin poliittisesti ajateltuna alkuperäiskansa, mutta itse tietenkin kielen uhanalaisuuden ja elvytyksen kannalta ajattelen, että kyllähän saamelaiset de facto ovat myös kielivähemmistö ihan selvästi, eli ihan se sama problematiikka liittyy totta kai saamen kielten tilanteeseen, ja siitä yleisesti ottaen tietenkin vielä se, että Pohjois-Saame on kaikista näistä kymmenestä nykyisin listatusta saamen kielestä kaikista suurin ja laajimmin käytetty, eli tavallaan saamen kielten tilanteessa voi niin kuin karkeasti jakaa saamelaiset joko Pohjois-Saamen kielisiin taikka sitten näiden pienempien saamen kielten ryhmiin. Ja niiden väliset erot on tietenkin aika isot, mutta edelleen se sama perusproblematiikka on ja pysyy, eli ei Pohjois-Saamen kielisissä yhteisöissäkään todellakaan kielen siirtyminen lapsille ole selviö. Täällä Koutokeinossa se on vielä, mutta tämä on kutakuinkin ainoa paikka maailmassa. Kiitos. Entäs Boglarka? No kyllä Annika on jo hyvin vetänyt yhteen jo pointin tässä, ja mun mielestänikin niistä kokemuksista, mitä minulla on näistä eri vähemmistöryhmistä, niin nimenomaan kielen siirtyminen sukupolvesta toiseen, se on yksi suurimpia haasteita, ja sitten kielen käyttömahdollisuudet ja sitten kielen kehittämismahdollisuudet, kielellisten oikeuksien toteuttaminen näissä eri yhteyksissä, missä nämä vähemmistöt elävät, niin se on sellainen haaste aina, jolla vähemmistöt joutuvat taistelemaan. Mitä mahdollisuuksia tutkijalla on vaikuttaa siihen vähemmistökielen asemaan ja sen kielen siirtymiseen sukupolvelta toiselle sitten, vai koetteko, että se on edes tutkijan vastuulla edistää tätä tilannetta jollain tavalla? Jan Uula. Nyt sulla ei ole mikki päällä, me ei kuulla sua. Mikä on parempi, ettei kuulu. Ei mulla ole mitään, jos mä saan ensin sanoa sen, että se mikä mun mielestä vaan yhdistää vähemmistöjä on se, ettei niinku ole osa valtavirta yhteisöä, ja tämä vaikuttaa mielestäni jokapäiväiseen tekemiseen. Mutta anteeksi nyt, mutta mä en oikein ymmärtänyt kysymyksesi. Tämä on vähän... Joo, sori. Mitä mahdollisuuksia tutkijalla on vaikuttaa siihen kehnoon asemaan, missä vähemmistökielten puhujat on, koska kuten tässä kävi ilmi, niin vähemmistökielten puhujia yhteisöjä leimaa se huoli siitä, että kieli on uhanalainen, kieli ei välttämättä siirry seuraaville sukupolville. Miten paljon se on tutkijan tehtävä ensinnäkään vaikuttaa siihen, että tilanne parantuisi, ja mitä mahdollisuuksia tutkijalla on siinä?
varautukaa vastaamaan tähän myöskin Våglarka ja Annika. Niin, mutta kielen tutkijanahan tietysti se päällimmäinen asia on se, että tukee sitä kieltä ja yrittää selvittää, että minkä takia on hirveän tärkeää, että ylläpitää kieltä, koska se on, niin kuin se on tavallaan kaiken A ja O, mutta ja kyllä mun mielestä on hirveän suuria mahdollisuuksia vaikuttaa myös kielentutkijana kaikin tavoin. Et siis kyllä mä kun mä rupesin esimerkiksi suomenruotsalaista viittomakieltä tutkimaan, niin kyllähän se idea siinä, että ensinnäkin rupeaa puhumaan siitä, että tämä on oma kieli, tämä ei ole vain joku semmoinen ei-hyvä kieli, vaan tässä on jotain, mitä haluaa tai mistä pitää olla ylpeä ja niin siitä sen lähtee ja sen perusteella sit voi ruveta rakentamaan ja katsomaan, millä tavalla tämä eroaa toisesta kielistä. Ja kyllä mä sanoisin, no esimerkiksi tämä suomenruotsalainen viittomakieli, niin kyllä se on mun mielestäni se suurin tehtävä kai, tai se suurin juttu, mitä mä olen ollut mukana saamassa aikaan, se, että suomenruotsalaisella viittomakielellä nyt on virallinen asema Suomessa. Ja sitten kun sen niin kun saa tehdyksi, niin sitten sit voidaan jatkaa siitä. Eli kaikki nämä asiat, että tekee tiedoksi mulle yhteiskunnalle, mistä on kysymys ja miten kielet toimii ja noin, niin se auttaa aina. Ja en mä sen enempää voi sanoa. Kiitos. Entä sitten Annika? Niin, no ensinnäkin tietenkin tutkijoita on monenlaisia ja näkemyksiä siitä, että kuinka paljon tutkijan pitää ja kuuluu vaikuttaa, niin on monenlaisia. Itse olen pitänyt ihan täysin selviönä itselleni alusta saakka, että olen mukana vaikuttamassa ja se on minun velvollisuus. Mutta en sano, että kaikkien muiden pitäisi ihan vastaavalla tavalla lähteä osallistumaan. Ensinnäkin tutkijan velvollisuuksiin kuuluu tietenkin, niin kuin Jan Ulla jo tuossa toi esille, niin jollain tavalla niin kuin tuoda sitä ajantasaista tietoa yhteiskuntaan, suurelle yleisölle. Itse ajattelen esimerkiksi monikielisten yhteisöjen vanhempia. Ei ole edelleenkään mitenkään tavatonta, että elää jonkinlaisia harhaluuloja monikielisyydestä ja sen vaikutuksesta lapsiin ja lasten tulevaisuuteen. Totta kai näissä asioissa on menty paljon eteenpäin Pohjoismaissa varsinkin, mutta edelleen löytyy monenlaista outoa ajatusta. Ja täällä saamelaisten parissa esimerkiksi yksi hyvin ajankohtainen aihe on se, että voiko ja saako sellainen saamenkielinen ihminen, joka on oppinut itse saamen kielen vasta aikuisena, niin voiko ja saako hän siirtää sitä kieltä eteenpäin, vai uskoako tätä tietynlaista stereotyyppistä kaksikielisyysvalistusta, joka lähtee siitä, että pitää aina puhua lapselle sitä omaa ensimmäisenä opittua kieltä. Ja tämä on tosi kipeä kysymys saamelaisten parissa, koska jos tätä äsken mainittua neuvoa noudatetaan, niin se tarkoittaa sitä, että monet saamelaiset joutuvat vain jatkamaan eteenpäin sitä assimilaatiota, jonka kohteeksi kansa on laajalti joutunut. Eli tutkijana sitten ajattelen, että täytyy jakaa sitä tietoa, mitä itse on kalliilla koulutuksella hankkinut, ja täytyy levittää niitä niin kuin maailmanlaajuisia esimerkkejä, kertoa eri maailmankolkissa saavutetuista tuloksista. Ja esimerkiksi Inarin saamelaisethan aloittivat kielipesätoiminnan hyvin konkreettisesti sen tuloksena, että Tuve Skutnap-Kangas Inarissa 90-luvun alussa kertoi maorien Kohangareo-toiminnasta. Eli tutkijan rooli voi olla hyvinkin suuri tällaisessa tiedon välittämisessä. Ja vielä viimeisenä mainitsen sen, että minun mielestä tutkijan velvollisuuksiin kuuluu myös sinne viranomaisten suuntaan pistää painetta
jakaa sitä tietoa sinnekin ja olla tavallaan silloin tällöin vähän niin kuin esitaistelijana taikka jonkunnäköisenä niin kuin ikävänä henkilönä sinne viranomaisten suuntaan sen sijaan, että ikään kuin tavalliset esimerkiksi vanhemmat joutuu käymään sen kaiken taistelun. Näin ajattelen itse omasta roolista. Kiitos. Entä Voglarka? Joo, olen kyllä samaa mieltä kuin Annika ja Janulla on jo nostanut esiin, että etenkin tämä tietoisuuden lisääminen on tärkeää sekä vähemmistön että enemmistön keskuudessa. Ja tutkijan tehtävänä on myös tietysti haastamaan vallalla olevia sosiaalisia käytänteitä ja normeja. Ja itse olen nähnyt, että omalla tutkimuksellani on vaikutuksia vähemmistöön sekä enemmistöön. Esimerkiksi silloin, kun olen tehnyt tutkimusta toisen polven unkarilaisten keskuudessa, niin on nähnyt, että se on lisännyt tietoisuuden kielen merkityksestä omaan identiteettiin ja on vahvistanut heidän juuriaan ja siteet omaan perheen historiaan. Ja muiden vähemmistöjen parissa, kun olen tehnyt tutkimukset, niin sekin on vähän vahvistanut heidän tietojaan kielellisistä oikeuksistaan ja kielen merkityksestä. Ja monessa yhteydessä näen, että etenkin täällä Ruotsissa monien kansallisten vähemmistöjen keskuudessa, nyt kun tehdään enemmän ja enemmän tutkimusta, niin vähemmistötkin näkevät oman kielen taitoa positiivisena resurssina, ja myös enemmistö on ymmärtänyt, että monikielisyys on resurssi sekä yksilölle että yhteiskunnalle. Ja esimerkiksi transkieleilyn parissa, kun on tehnyt tutkimusta ja on ollut paljon myös opettajiin yhteyksissä ja opettajat ovat olleet myös mukana näissä erilaisissa tutkimusprojekteissa, niin on huomannut, että tähän transkireilyn teoriaan tutustuttuaan sekä opettajat että kielen käyttäjät ovat muuttuneet varmemmiksi kielten käyttäjiksi, että uskaltavat enemmän satsata siihen, että käyttävät niitä omia erilaisia kielellisiä resurssejaan opettamisessa ja sitten oppilaat oppimisessa, että heille annetaan tilaa käyttää näitä erilaisia kielellisiä resursseja. Hyvä. Jan Ulla, haluat kommentoida? Joo, jos mä saan vielä sanoa vähän tätä, siis mun mielestä tämä tietoisuus ja julkisuus siitä tästä kielestä on hirveän tärkeää, että kaikki saavat tietää, tai siis yhteiskunta yleensä saa tietää, että tämmöinen on olemassa. Ja esimerkiksi Pohjanmaalla nuoret laulavat murteella, ja itse olen kirjoittanut pakinoita sulvan murteelle ja julkaissut ne paikallislehteen Vasabladetissa, ja tällä tavalla on pyrkinyt antamaan julkisuutta ja tietoa tästä murteesta, ja siitä on tykätty, että murteet ovat oikeita kieliä. Mutta tämä on mun mielestä vähän niin kuin kinkkinen asia, koska meillä tutkijoilla on myös jonkinlainen kuva siitä, mikä siis, sanoisinko, oikeudenmukaisuus on tässä, että mitä pitää tehdä. Kun teimme työtä alkuperäiskansojen kanssa Yhdysvalloissa, tuli usein vastaan käsitys, että no, olette ottaneet kaiken meiltä, kielemme ette saa, eli oli niin kuin ei niin kuin voinut saada tapoja puhua tai semmoista heiltä, koska he näkivät, että tämä on se viimeinen asia, mitä meillä on, eikä haluta antaa pois. Ja tämä on mun mielestä saanut sen vaikutuksen, että vaikka kirjoitinkin silloin, kun tein tätä työtä, 3 artikkelia muista tämä Walapain kielestä, en julkaissut kuin yhden, joka oli vähän niin kuin enemmän kielisosiologinen, koska en kokenut, että minulla olisi ollut oikeutta julkaista ne 2 muuta, jotka koskivat kielen rakennetta. Eli tämä on myös semmoista, mitä mun mielestä pitää ottaa huomioon, ja tämä liittyy tietysti siihen kanssa, että olen tutkija ja tulen vähän niin kuin ulkopuolelta tähän sisään, ja siitä voimme varmasti puhua lisää.
Kiinnostavaa. Miksi koit, että sulla ei ole ikään kuin oikeutta tutkia tätä aihetta tai julkaista siitä, jos täsmennät vielä sitä ristiriitaa? Nimenomaan sen takia, että se on toisen ryhmän omaisuus ja pitää olla niin kuin varovainen siinä mielessä, että minä otan tai julkaisen tietoja kielestä, josta mä en oikeastaan, johon minulla ei ole jonkinlainen tunneoikeus tai funktio-oikeus. Ja tämä nyt liittyy näihin muihin kysymyksiinkin, mistä varmasti voidaan puhua, että siis mikä on mun roolini vähemmistökielen tutkijana. En sano sen enempää. Kuka omistaa vähemmistöyden? Miten sä, Annika, kun sä et ole saamelainen itse, niin olet törmännyt tähän kysymykseen? Kuka saa tutkia esimerkiksi nyt saamelaisia ja kuka ei? Nämähän on tosi isoja kysymyksiä ja ajankohtaisia sekä saamelaisten parissa myös, että sitten niin kuin tiedemaailmassa. Ja yleisesti ottaenhan tietenkin etniset ryhmät esimerkiksi on hyvin erilaisia siinä suhteessa, että mitenkä niin kuin avoimia tai kriittisiä ollaan tutkimusta ja tutkijoita kohtaan. Ja tuo, mistä Jan Ulla puhuu, niin voisin kuvitella, että se on ehkä just Pohjois-Amerikassa ehkä tavallisempaa. Saamelaisten parissa ei missään nimessä ole tällaista ajatusta, niin kuin, että kieltä ei jotenkin saisi esimerkiksi opettaa ulkopuolisille, taikka että kieli pitäisi niin kuin pitää sillä tavalla omana. Olen siis suomen romanikielen suhteen ymmärtänyt, että tällaista ajattelua jonkin verran löytyy, mutta siitä en sen tarkemmin osaa kertoa. Mutta siis saamelaisten parissa on kylläkin tällaista yleistä kriittisyyttä tutkimista ja tutkijoita kohtaan johtuen siitä, että saamelaiset on erittäin paljon tutkittu kansa ja hyvin paljon on kokemusta siitä, että on tultu ja hankittu niitä tietoja milloin mitenkin eettisesti kestävillä tai kestämättömillä tavoilla ja lähdetty pois ja sen jälkeen ei kuulu mitään sitten tutkijasta. Ja totta kai sitten nämä kaikki kallonmittaukset ja rotututkimukset yleisesti on jättänyt jo sellaista niin kuin epäluuloa tutkijoita ja ulkopuolisia tutkijoita kohtaan. Että kyllä siis tämä on ihan ajankohtainen aihe saamelaisten parissa ja tutkijana täytyy niin kuin minun mielestä vaan osata ensinnäkin lähestyä totta kai sitä niin kuin yhteisöä ja jollakin tavalla hankkia sitä luottamusta pikkuhiljaa. Ei voi kuvitella, että menet jonnekin yhteisöön ja kuvittelet, että siellä heti otetaan lämpimästi vastaan. Pitää käyttää aikaa ja vaivaa siihen, että pääsee sisään siihen yhteisöön. Ja pitää olla valmis sitten jakamaan itsestään ja myöskin jakamaan sitä tutkimusta ja perustelemaan sitä ja niin kuin, ikään kuin palauttamaan sitä tutkimusta sitten sinne yhteisölle. Niin näin näkisin sen itse. Aivan, näissä saamelaistutkimuksen eettisissä ohjeissahan korostetaan juuri sitä, että tutkimusta tulisi tehdä yhdessä sen yhteisön kanssa ja tutkimustulokset nimenomaan palauttaa sinne yhteisöön myös. Että kun otetaan ikään kuin lainaa, niin sitten myöskin palautetaan se, että mitä saatiin aikaiseksi, eikä vaan kadota. Kyllä. Onko siinä sitten mielestäni jotain eroa, että tutkiiko omaa yhteisöään, onko osa sitä yhteisöä vai tuleeko ulkopuolelta? Haluaako kuka teistä kommentoida sitä? Tehän olette oikeastaan tutkinut niin kuin, sekä että kaikilla teillä, tai no Annika, sulla on niin, että sulla on ollut tavallaan ne yhteisöt, joita olet tutkinut, niin ne on ollut juuri tällaisia, että sä tulet ulkopuolelta, mutta sit sekä Voglarkalla että Jan Ullalla on sellaisia yhteisöjä myös, joita on osa itse. Esimerkiksi romanitutkija Marko Stenroos kirjoittaa tai viittasi tämmöisessä hyvin tuoreessa romanitutkimuksen antologiassa tämmöiseen käänteiseen antropologiaan, mitä yhteisöön kuuluvan tutkijan on tehtävä, että sen on ikään kuin oltava tämmöinen natiivi antropologi, se on Kirin Narayanin käsite, eli tavallaan
tuntee ja tietää jo sen oman yhteisönsä ja miten se ajattelee, niin siinä pitää sitten ruveta niin kuin purkamaan sitä, että mitä minä tiedän tästä yhteisöstä ja ikään kuin rakentaa se tutkijan rooli vähän eri tavalla kuin, että jos tulisi ulkopuolelta ja kaikki on uutta. Et varmasti tämä saattaa vaikuttaa niihin tuloksiin. Mutta mä tulkitsen teidän kommenteistanne niin, että se painopiste tutkijana on sen tiedon luomisessa ja jakamisessa, ja se on se tapa myöskin vaikuttaa sitten kielen asemaan yhteiskunnassa. Et kukaan teistä ei varsinaisesti ole sitoutunut siihen aktivismiagendaan niin vahvasti, vaikka sittenhän puhutaan myöskin tämmöisestä transformatiivisesta tutkijuudesta, jonka tavoitteena on nimenomaan edistää tämmöistä sosiaalista oikeudenmukaisuutta, joka on hyvin aktivistinen tavoite. Vai tunnistatteko tästä itseänne? Onko teillä niitä aktivistisia pyrkimyksiä myös, ja millä tavalla ne on näkynyt teidän toiminnassa? Annika. Joo, minä heilutan pontevasti kättäni. Minä kyllä ihan reilusti esittelen itseni yleensä, että olen kielen tutkija ja kieliaktivisti. Eli en ole millään tavalla niin kuin sitä aktivistiroolia ja sitä käsitettä koskaan kiertänyt, ja se on varmaan myös ihan niin kuin totuudenmukainen kuvaus itsestäni, koska mä oon sekä niin kuin siihen aktivismiin että tutkimukseen suuntautunut sieltä opintojen alkuajoista alkaen. Ja ajattelisin niin, että kun sanoit Maarit tuossa alustuksessa siitä, että voi olla tällaista ajattelua, että tutkija ei saisi olla aktivisti, niin minä pidän sitä aika vieraana ajatuksena. Ymmärrän kyllä siis tosiaan, että näkemyksiä on ja lähtökohtia hyvin monenlaisia, mutta mulle olisi hyvin epäluonteva lähtökohta se, että minä olen pelkästään tutkija tai että jotenkin niin kuin kiellän sen puolen omasta tutkimuksestani, että pyrin vaikuttamaan sillä tutkimiini asioihin. Ja totta kai niin kuin siinä, että on monenlaisia rooleja siellä yhteisössä, sekä tutkijan että aktivistin että vielä paljon muuta, niin totta kai keskeistä siinä on se, että niitä pitää jossain määrin niin kuin pystyä analysoimaan ja pitämään myöskin erillään tietyissä tilanteissa niitä eri rooleja. Että totta kai niin kuin esimerkiksi jos kirjoitan kieliasioista jotain lehtikirjoitusta ikään kuin aktivistina tai kirjoitan siitä samasta ilmiöstä tutkijana, totta kai mä silloin niin kuin käsittelen asioita eri tavoilla, mutta kyllähän ne molemmat roolit sitten kuitenkin myös on minussa koko ajan, että en mä pysty mitenkään niin kuin kääntämään täysin pois päältä sitä aktivistin roolia silloin, kun teen tutkimusta. Sitten vaan pitää pyrkiä olemaan mahdollisimman kriittinen ja niin kuin pyytää apua kollegoilta tai muuten niin kuin pyrkiä jotenkin varmistamaan se, että tämä ei ole niin kuin liian tällaista agendan omasta toimintaa tutkijana, että kriittisyyttä, sitähän meiltä tutkijoilta vaaditaan jatkuvasti. Haluatteko muut kommentoida? Boglarka. Joo, mä taas puolestani en ole oikeastaan koskaan pitänyt itseäni aktivistina, mutta nyt tiedostan, että kyllä mä jonkinlainen aktivisti varmasti olen, koska siis tutkijan tehtävänä tosiaankin onkin osallistua yhteiskunnallisiin keskusteluihin, ja sitten tutkija voi joko suoranaisesti tai epäsuoranaisesti vaikuttaa mielipiteisiin poliittisesti ja eettisesti ja niin edespäin. Ja minä vapaa-ajallani saatan myös olla siis aktivisti, sillä olen kuntani Ruotsin suomalaisen yhdistyksen johtokunnan jäsen ja jopa varapuheenjohtaja nykyään. Ja tässä roolissani mä käyn aina silloin tällöin kunnan neuvonpidoissa ja yritän siis vaikuttaa ruotsin suomalaisten kielioikeuksien parantamiseen. Eli näissä yhteyksissä minun on joskus vaikea pitää tutkijan roolini täysin erilleen, mutta yritän kuitenkin näissä heitäytyä niin kuin tähän rooliin pääasiassa vain äitinä ja tavallisena vähemmistöryhmän edustajana, mutta se on kyllä aika vaikea niin kuin pitää tosiaankin erillään näitä rooleja. Että jonkinlainen aktivisti varmaan meissä jokaisessa asuu, vaikka haluaisimme
joskus ehkä kieltää sitä, niin kuin mä aina, tai niin kuin sanottu, mä en koskaan pitänyt itseäni aktivistina, mutta mä tiedostan, että kyllä mä jonkinlainen aktivisti olen, ei vain sivusta seuraaja, vaan aika aktiivisesti mukana monessa näissä kysymyksissä, jotka vaikuttavat sisältäpäin. Aivan, mutta se roolitietoisuus siinäkin on tärkeää. Jan Ula. Joo, en ole ollenkaan varma siitä, että kannattaa yrittää pitää aktivistin ja tutkijan rooli erillään. Jos tutkimukseni esimerkiksi murteista viittaa johonkin, niin haluan käyttää tätä tietoa parantamaan tämän kieliryhmän oloja. Jos esimerkiksi kaikki Ruotsin päättäjät nykyään ovat sitä mieltä, että kieli on avain kaikkeen, eli että tärkeintä on, että maahanmuuttajat oppivat ruotsia, mutta sitten omassa kenttätyötutkimuksessa huomaan, että ei tämä ole ollenkaan pidä paikkansa, niin ilman muuta haluan tuoda sen esiin. Mä voin antaa tämmöisen esimerkin, vähän ääriesimerkki ehkä, mutta suomalainen nainen, joka tuli Ruotsiin 50-luvun puolivälissä, eli onnellisesti suuremman osan elämästään suomenkielisenä ja tunsi olevansa erittäin integroitunut ja niin poispäin. Kaikki meni hyvin. Vasta kun aviomies kuoli vuonna 2000, hän ajatteli, että ehkä voisi jo oppia vähän ruotsiakin. Mutta hän siis ei ollut ollenkaan tuntenut, että pitäisi. Mä tiedän, että suomenkieliset Ruotsissa ovat vähän erityisasemassa, mutta joka tapauksessa kieli ei ole mitään, mitä tämä on, graalin malja, vaikka me tietysti kielitutkijat olisimme mielellään, kuulisimme, että niin on, koska silloin saisimme työtä, mutta näin valitettavasti ei ole, jos menee sinne kentälle kysymään. Eli jos mä vaan istun robottina ilmaisematta kiinnostukseni jotakin asiaa kohti, niin en varmaankaan saa syvällistä tietoa haastateltavilta. On pakko olla tietysti, en halua antaa liikaa tietoa, siis mitäs mä nyt sanoisin, pitää mielessä, mitä tutkii myös, ettei tarvitse heti sanoa, että hei, minä tutkin tätä ja niin poispäin, mutta voi puhua ja noin, mutta sitten jälkeenpäin pitää aina sanoa, että okei, nyt ollaan puhuttu tästä asiasta ja mä haluan kertoa teille, että tämä on se, mitä mä tutkin, onko tämä ok sulle, että mä nyt tutkin vähän sitä, mitä sanot oikeasti rivien välistä. Ja jos tämä haastateltava sitten sanoo, että ei ole oikein hävitä se, niin, ja tämä on tapahtunut, niin mä hävitän. Sitten mä laitan se pois. Mutta se on vähän vaikeaa aina olla tiettyä mieltä, että ei saa olla aktivisti tai että pitää olla, vaan se riippuu vähän tilanteesta. Aivan. Tilannesidonnaista. Otetaan tähän väliin yleisökysymys. Nimittäin meillä alkaa aika loppua, mutta ehdimme ottamaan Heta Pietarisen kysymyksen, joka kuuluu näin. Miten näette velvollisuuden jakaa tutkimuksesta tietoa tutkimuksen kohteena olevalla kielellä? Onko semmoista velvollisuutta, missä ja miten? Ja missä järjestyksessä pitäisi jakaa? Ensin tiedeyhteisölle ja sitten sille yhteisölle itselleen, vaiko toisinpäin? Jos lähdetään Annikasta taas liikkeelle. No, näkisin, että on velvollisuutta jakaa ja se on tosi tärkeä osa sitä tutkimuksen palauttamista. Ainakin niin kuin varmistaa se, että ihmiset, joita tutkimus koskee, niin pääsee ennemmin tai myöhemmin lukemaan heitä koskevaa asiaa. Tietenkin tutkijana joutuu varsinkin nykyään paljon painimaan sen kysymyksen kanssa, että miten ylipäänsä valita tutkimuksen kieli, kun on iso paine tietenkin kirjoittaa näillä suurilla kielillä tai suoraan sanottuna englanniksi, jotta saisi maailmanlaajuista nimeä ja kuuluisuutta ja loistavia virkoja ja paljon rahaa ja mahtavasti julkaisupisteitä omalle instituutilleen ja paljon kansainvälisiä viittauksia tutkimuksessa, mutta siinä sitten tasapainoillaan ja esimerkiksi meidän Säämi Allaskuulassa mehän kirjoitetaan siis paljon tutkimusta saameksi ja se tarkoittaa sitä, että me emme näitä äsken mainittuja
hienouksia ja rikkauksia välttämättä saa, mutta toisaalta me siinä ollaan kehittämässä saamen kieltä ja tarjoamassa saamenkieliselle yhteisölle tietoa heistä ja pohjaa opetukseen ja tutkimukseen ja yhteiskunnan rakentamiseen. Sitten yritetään mahdollisuuksien mukaan kääntää, toimia monella eri kielellä yhtä aikaa ja perättäin ja monikielisten ihmisten ja yhteisöjen elämäähän se on aina ollut, että tasapainoillaan ja valitaan kieltä milloin minkäkin kriteerin mukaan. Mutta yleisesti ottaen näen, että se on todella tärkeää ja se on osa sitä eettistä tutkimusta. Kiitos. Haluatteko Jan-Uula tai Boglarka täydentää? No, mä haluaisin sanoa sen, että ainakin mun mielestä tämä koko kysymys tästä käsitteestä vastuu on tullut yhä tärkeämmäksi omassa tutkimuksessani ja tämä niin kuin vastuun eri ulottuvuuksia, siis moraalinen vastuu, juridinen vastuu, kollektiivinen, ihmisten välinen vastuu ja niin poispäin, ja miten nämä eri vastuut niin kuin vaikuttavat toisiinsa tai eivät, ja mitkä, niin kuin, mikä on minun vastuuni ja kenelle ja mitkä riskit otan, negatiivisia tai positiivisia ja kenelle, kun tutkin vähemmistökieliä ja vähemmistöryhmiä ja mitä seurauksia siitä on, jos tulkitsen jotain väärin. Olen esimerkiksi tutkinut niiden ihmisten tai vankien viimeisiä sanoja lausahduksia, jotka odottavat Teksasissa tulevansa teloitetuksi, ja miten he ottavat vastuunsa tai eivät, ja mitä vastuuta ja oikeutta minulla on kertoa tästä eteenpäin. Eli olen niin kuin päivä päivältä oppinut olemaan joka suhteessa varovaisempi, ainakin tiedostan nykyään niitä vaareja, eli mikä oma vääränlainen kielenkäyttö voi aiheuttaa. Että tämän kautta olen niin kuin näitä asioita ruvennut ajattelemaan nyt viime aikoina. Kiitos. Ja meillä alkaa nyt aika loppua, mutta Boglarka, aivan lyhyt kommentti vielä. Hyvin, hyvin lyhyesti. Mä ajattelin vielä, että tähän kysymykseen voisi myös lisätä semmoisen näkökulman, että mä oon taas tiedostanut omalla alallani, että on hyvin tärkeää myös julkaista populaaritieteellisissä julkaisuissa. Ja mä yritän myös minun kollegoitani patistamaan siihen, että se tutkimustieto lävitettäisiin laajemmalle yleisölle sillä tavalla, että valitaan se julkaisukanava sen mukaan, että se todellakin tavoittaisi näitä kohderyhmiä paremmin, koska tieteellinen kirjallisuus ei välttämättä tavoittaa samalla tavalla. Kiitoksia. Ja kun nyt tulin luvanneeksi, että vielä suullisesti on mahdollista kysymyksiä esittää, niin haluaako joku, nostakoon kätensä, niin voimme ottaa vielä todella lyhyen yhden yleisökysymyksen. Käsiä ei nouse, joten siinä tapauksessa kiitän teitä kaikkia. Kiitos, että tulitte kuulemaan tätä tapahtumaa ja voidaan ehkä vetää yhteen sillä lailla, että vähemmistökielten tutkija ei missään nimessä ole vain sivusta seuraaja, vaan enemmän tai vähemmän osallistuja kaikissa niissä keskusteluissa ja yhteiskunnallisissa prosesseissa, mitkä koskee vähemmistökieliä, ja siinä tulee mukana todella monia eri ulottuvuuksia. Tärkeää on, että tutkija tunnistaa sen oman roolinsa ja suhteensa siihen vähemmistöyhteisöön, mitä milloinkin tutkii. Kiitos paljon Annika Pasanen, Boglarka Strasser ja Jan-Uula Östman, että jaoitte näitä kokemuksia meidän kanssa. Ja kiitos yleisölle ja hyvää yötä, nimittäin tieteiden yötä. Hei hei! Hei. Kiitos, hei vaan.